Liisifillari info. Etufillarin työnantaja Liisifillari info. Moikka! Tässä tulee työnantajan ohjeistus polkupyöräilyn käyttöönottoon. Toimitamme teille valmiin polkupyöräilypolitiikan, jossa määritetään edun raamit työntekijöille. Pidämme infotilaisuuden työntekijöille. Kyseinen infotilaisuus on tallennettavissa. Työntekijät ilmoittautuvat suoraan Etufillarille, eikä työnantajan tarvitse luovuttaa työntekijöiden henkilötietoja lainkaan. Työnantajan ainoa tehtävä tässä vaiheessa on hyväksyä järjestelmässä Etun haluamansa työntekijät. Nyt kaikki on valmista. Sähköisestä palvelusta pääset tarkastelemaan pyöräilyn kehitystä. Palvelusta löydät myös pyöräilyn seurannan, hallintarekisterin, työntekijätiedot ja raportit palkkahallintoon. Palvelun käyttö on työnantajalle helppoa. Työnantaja voi helposti seurata kaikkia polkupyöräetuun liittyviä tietoja sekä halutessaan hallinnoida edun piirissä olevia työntekijöitä digitaalisessa järjestelmässä. Tässä vielä kertauksena kaikki polkupyöräedun käyttöönoton vaiheet. Kiitos kun katsoit videon. Edun pääset aktivoimaan osoitteessa www.etufillari.com.